Ootapa. Tuo sanoo please wait. Tuolla sinä olet. Noin. Hei, onks täällä joku auringon... Pistetään auringon lasku. Tän tulee yö kuule. Sitten niin tarvitaan lampu. Hei, tapetaan noin punajuuret. Juu. Punajuuria. No meidän pitäis tätä... City. Otapa, kun mä nyt vaihdan nää mun miekat, kun sanoit, että nää on paremmat. En mä tiedä, onko ne. No niin, mulla ainakin on ne. Nopeemmat ne on. Katsotaas nyt, kun näissä miekoissa tossa on 4. Ja tässä on 4. Ja tossa bambussa oli yhteensä 8. Joo. Oi hitsi, toi Fedorada City on ihan tolian kaukana. Meidän pitää etsiä uusi city. Meidän pitää jatkaa eteenpäin. Okei. Okay. Rohkeasti eteenpäin. Lamppu päälle. Jos tulee yö, niin sit tarvii. Nyt ei vielä oikeastaan tarvii. Kyllä pelottele, mä luulen, että siellä on joku vastustaja. Lehmiä! Mutta mennään. Oh, pesukarhu! Angry! Rakkoon! It makes much damage. Se on punainen. Okei, nää on ihan vittuusti paremmin. Tapoiks sä sen vai kuolit? En, kun kuolin. Hei, tuolla on kaveri! Moi, kuka sä olet? Trolli. Mitä se sanoo? I don't like hiking, I prefer riding. Hän puhui seksielämästään. Mitä? Ai nyt sattuu. Ei sattunut. Huhu. Olis kiva tästä ripuliitä tästä. Wii. Mitä? Ripulipää siitä? Niin just ripuliitä täältä. Katsoppa kuinka paljon mulla on elämää, kun musta on tullut korkeampi level. 405. Kyllä. Ei löytää vain city. Hei, tossa on heart flower. No. Mut ei ole enää. Hei, täällä on campfire. Hulu, hulu, hulu. Sinne siis. Missä sinä näet campfirein? Pystyt taas kokkaamaan näitä, ei kun, ginseng soup. Ginseng keittoa. Muuta en pystykään. Tästä taikesti sen city vaan. Ei täällä lähellä olisi mitään. Ei ole yhtään mitään. Pystyisin myös tekemään silleen, että mä pidän yhtä miekkaa. Ja... Täällä on kavereita uimassa. Sanon nyt kilpeä. I don't know you. Are you looking for bombs? You shall visit the item shop. No mutta kun ne eivät myy meille mitään. Osaaks nää hukkuu muuten? En mä tiedä. Mä en ole koskaan nähnyt hukkuneen. Niin ja tosi ei tullut mitään sellaista ilmakuplajuttua tai sellaista. Ehkä siihen, siihen voisi tulla sellainen. Täällä ei varmaan oraavia. Toivottavasti. OP oraavat. Osuuspankki. Osuuspankki oraavat. Hei, pääseekö tästä ylös? Tätä seinää ainakin pääsee ylös. Odotapa, kun mun täytyy odottaa, että mun stamina latautuu. Noin. Noin. Nyt mä pääsen. Tuolla on ampiainen. Hypätään nyt puusta puuhun. Boing! Mä hyppään oikeastaan sairaan pitkään. Boing, boing. Boing, boing. Boing. Mä tiedän niinku omaan kokoos verrattuna. Boing. Pam! Eiku ei, en kaatunut. Boing. Osaatko sä kivet pysty suoraan kiviseinään? Totta kai! Tuolla menee joku. Velho vihollinen. Ja susi vihollinen.
Tuo menee punajuuri. Delicious punajuuri slice. Seikö punajuuri slice? No mä otan. Ota vaan. Toi näyttää aika hienolta toi vuori, eikö? Kyllä. Ei noita sylkiä koppaksia. Siellä on joku niitten kauhean superleiri. Ja tuot tappelee tuolta takan joku. Joku ninjailee siellä. Mä ninjailee tässä. Hei! Kaveri puna... Toi mä oon hiilaa. Mikä ihme silloin? Siis silloin toi potkuripumerangi hyppy. Hyppä, juttu. Onks se rangeri vai? Joo, rangerilla on tommonen. Mitä? Se ei tiputtanut puuta ollenkaan. Sä sait jotain... Jotain kasvihoitoa. Kasvikuitua. Ei katso mikä tuolla on. Tosta saa kingsen. Haluatko sinä nämä vai mitä? Ota sinä, minulla on kingsen suoppia. No niin. Lance of Derodara, me ollaan vieläkin täällä vaan. Se on campfire. Joo, sä voit mennä tekemään sun. Vaikka se ei koskaan käyttää sellaisia. Koska meillä on ananasrenkaita ja muffinia. Ja toi... Healeri, niin... Jee. Oh! Spike-kreatureita! Ette juo potioneita kuule. Se joi potioni jo. Vähän lakasin sun. Jee, nyt mitä me saatiin? Sitten tiputti jonkun pampu. Katsotaan sit vasta, kun mä oon tapettu tämä vika. Joo. Se on magee. Kolikko? Nyt mä katon, mitä me saatiin. Minä sain... Warriorille Iron Masse. Power 10. Ja Unveiled Silver Amulet. Tässä on sulle joku ohje, miten tehdään joku juttu sulle. Joku juttu mulle. Mutta tässä tämä pamppu, tää on hyvä. Siinä oli Power 10. Nyt sit testaa sitä vai? Testaa. Jee, se ei vie molempia käsiä. Se on siis hyvä. Mä pistän sen tohon mun toiseen sitten. Ei, mutta tää Common Iron Sword oli parempi kuin toi pelkkä Iron Sword. Oliko? Mä tiedä. Ei, se oli huonompi. Ei ku... Onks se sama? Onks sanonut silleen viimeksi? Mitä HP just? Jos tässä lukee HP, niin haluanko mä, että siinä on mahdollisimman iso numero vai mahdollisimman pieni numero? Eikö HP ole niinku elämä? Kyllä. Mutta tarkoittaako se sitä, että se on raskaampi käyttää vai sitä, että se on parempi? En mä tiedä, mut silti pidän nyt sitä vaan jompikumpi. Joo, no niin. Lyö. Pöksi. Se on niinku miekka, mut se on, siitä tulee erilainen ääni. Ja se on voimakkaampi. Kyllä. Siksi siitä tulee erilainen ääni. Se on miekka, missä on päässä 3. Mut mä arvelen, että yö on aika pitkä, kato, kun päiväkin oli tosi pitkä. No niin on, kato nyt kelloa. Kello on vasta 8:30 niinku, illalla. Oh. Hei, olisiko täällä Ion? Do you think there is Ion? Ei ollu Ion. Mikä tuolla on? Pat. Lemmikkiiksi sai. Ei ku pöllö. Moi pöllö. Vedetäänkö turpaa sitä? Yritetään saada sitä syömään jotain.
Hitto. Ainut. Tää on tyhmä, kun yrittää sä käy, niinku saa se syömään jotain. Niin, sit... niin mutta kato, ei se syö niitä, mitä sulla on ruuassa. Sulla on erikseen se kohta, mitä lukee pet food. Oh. Mulla on fruit basket. Haluatko sen? Kyllä. Onko se lemmikruoka vai? Juu. Mistä semmos oot saanu? En mä tiedä, mut mulla on se nyt täällä kohdassa pet. Aa, pöllön tapoin vahingossa. Mut hei, annatko sinä minulle sen? Minä en tiedä. No annan, sä haluut sen paremmin. Se kuuluu sitten laittaa siihen kohtaan, missä lukee pet. Joo, mä. Joo. Se on siellä. Niin, nyt kun sä näet jonkun petin, niin sä varmaan voit painaa A. Mitäs tämä tarkoittaa? Ykkönen. Painan ykköstä, minulla on siinä joku voima. Oo, minun oma healing stream. Mä sain ihan sairaasta elämää siitä. Jee. Se vei kokonaan mun toimeen manak kyllä, mut. Onks sul manat? MP. Sä heali mielessä. Jaa, niin sulla on siinä niinku... Mun lukee sit kato koko ajan vaan nolla. Mulla on siinä 100/100 nyt. No ei minulla mitään manaa ole. Koska olet miekkakakka. Hei, tuolla menee goblin. Ne voi tappaa, niin sillä toinen on wizard, niin se voisi tiputtaa uuden sauvan. Ootappa, kun minä saan tarpeeksi staminaa, että pääsen tätä ylös. Noin. Ne onkin kavereita. Kyllä ne silti voi tappaa. Ai, nyt tulee tityy. I love saying. I like your name. Bunny porridge. Mut hei, mikä toi valo tuolla? Tuolla on valo jossain kohtaa tuolla. Niin joo. Alpakka. Vois koittaa antaa sille. Siellä menee joku palava hömppä. Ei ku. Donkin camp. No niin, mä koitan sitä alpakkaa tällä. Anna kato, se tarjoaa sille sitä. Niin tarjoaa, mut se ei tykännyt sitä. En halua sinun tyhmää koriaa. Ota ruokaa, ota ruokaa. No. Miten sä teit ton, että sä tarjoa sitä? Mä painoin sitä himmeen sillä oikean puolin. Joo. Ota ruokaa, ota ruokaa. No minä voin ottaa hedelmäkorin. Nom, nyt siellä on lemmikkiallusia. Jee, mikä tuolla vilkkuu? Tappelaa. Tuolla sä pidät sun käsi vieläkin sille tarjoamisasennossa. Ei hemmetti. No niin. Kuka tappelee? Alpakka tappelee. Wolfin kanssa. Okei. Okay. Minä tapoin tuloisen alpakan. Oh no. Tutkitaan tämä. Joo, mäkin voisin nukkuu. Mä kuulin jonkun ulina jo. Mhm. Täältä kuuluu sellaista ääntä, että joku kävelee vedessä. Metallivedessä. Juu. Pöllö ulisee. Tuollakin on valo. Toivottavasti täällä ei mitään ekstra aikeet myrköin, ne sit voi vää. Niinpä. Tietenkin. En mä uskoo, tai voi olla, mut ainakin niitä vastustajia ei näe yhtään niin hyvin. Ne vaan tulee yhtäkkiä. Mikä paikka tuo on edessä? Siellä on kiviä paljon. Matalassa vedessä kiviä. Mikä tuolla tappelee? Siellä on joku tappelu. Tutkitaan tämä enkelipat. There is nothing special. Mennään katsomaan niitä. Niilläkin on valo. Ei kun on tuolla leiri... Nämä undeadeja oli aika varmasti vihulaisia. Mut yes. Minkä takia... Mä olen kyllä nähnyt yhden undead kaverin. Mut tota... Missä se mage on? Oh! Tappu, mutta sit noin vaan. Mihin se meni? Ai, mä kuolin. Kaksi noitaa, minä voitan heitä. Mitä on? Mä muuten voitin ne oikeesti.
Mä oon jossain. Aika kaukana susta. Fuck, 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 fuck. Noi. Mikä toi jo? En haluaisi mennä yöllä hukkaan. Skullbull. Antaaks noidat minulle mitään? Scratchwood band. Se on parempi. Mitä se tekee? Oh, tää on tämmönen mikä ampuu. Au! Ja näen sinut jo. Mut tapetaan, mä joudin näkki kauas. Nimmön. Fuck! Mä menen tänne leiriin odottaa sua. Täällä joku video tappelee hevon. Miten tästä on myös saatu pelottaa tästä yöstä? Nää kaikki äänet on tämmösiä kaikuvampia. Moi, mä näen. Mä en oikeesti näe yhtään, jos meidän naama edes on. Tää on paljon pahempi kuin Minecraft-yöt.